Omatoimisuus, luova ajattelu, ongelmanratkaisu ja uudistaminen kuvaavat tekemistä, jota työnantajat odottavat työntekijöiltä enenevissä määrin, varsinkin jos nämä työskentelevät asiantuntija-, esimies- tai johtotehtävissä. Organisaatiot kevenevät ja yksittäiseltä toimijalta edellytetään entistä voimakkaampaa vastuunottoa paitsi omasta työstänsä, myös koko organisaation tekemisestä. Samanaikaisesti työsuhteet pätkittyvät erilaisten projektien tahdissa. Yksittäisen toimijan on kerta toisensa jälkeen lunastettava työnsä ja paikkansa. Toisaalta tämä tuo uusia mahdollisuuksia. Näihin mahdollisuuksiin tarttuminen edellyttää yrittäjämäistä toimintaa joko toisen palveluksessa tai omassa uudessa yrityksessä, startupissa. Yrittäjyys on siis osaavalle ihmiselle mahdollisuus. Se on uramahdollisuus yhä enenevässä määrin, mutta se on mahdollisuus missä tahansa työssä. Missä tahansa työssä voi toimia yrittäjämäisesti, luoda arvoa asiakkaalle, itselle ja organisaatiolle, viime kädessä myös koko yhteiskunnalle. On tärkeää, että myös yliopistot ymmärtävät yrittäjyyden kasvavan roolin työelämässä. Esimerkiksi Turun yliopistossa kannustetaan yrittäjyyteen ja tarjotaan opiskelijoille mahdollisuus kaikissa tiedekunnissa opiskella yrittäjyyttä näin halutessansa.